koti sinne ja tervetuloa jälleen kerran tänne unboxer studioille seuraamaan uutta jännittävää jaksoa ohjelmasta video unboxer Siinä on mulla unboxattava laatikko. Ja hei, tänäänhän on semmonen spesiaalijakso, joka on omistettu Goblinille. No mikä on Goblin? Puhutaan siitä vaikka tossa niinku tämän laatikon unboxaamisen jälkeen sitten vähän tarkemmin. Mutta siis sen mä sanoin, että goblini on tänään, meikä menee tänään livenä katsomaan go Goblinia tuohon tota, ta. Tampereen tulli, tullinkamarin pakka että siitä ehkä voi jotain päätellä, mikä on Goblin. Mutta okei, kyllä mä uskoisin varmaan, että suuri osa sieltä kotin tietää, mikä on Goblin. Mutta hei, lisää Goblinista kohta. Katsotaan nyt, mitä paskaa tässä saatana. Mestariperunalaatikossa. Mestari peruna laatikossa. Nyt tämä mestari, mestari on kyllä niinku, no, uusi trademarkki. Niin kuin oikein kura Täällä on ollut huonoja filmejä. No eikä tällä nyt aloiteta, ei ko ko kovin vahvasti kyllä aloiteta. pankkiiri Piika, tota Martin Sheen, Jacqueline Bisset. Vetikö Jacqueline Bisset kaikki tai jotain vai mitä se tekee? Mutta no joo, tää oli joku tämmönen romanttinen komedia, missä Martin Sheenin esittämä pankkiiri tekeytyy sitten taas tees hovimestariksi, jotta se pääsee ton muikkelin äh, luokse hääräämään. Joo, niin johon se on ihastunut, vähän creepin tuntunut juttu, mutta erikoinen juttu, en mä tiedä leffasta mitään, mutta kun mä kaappasin tätä, niin mä olin aivan varma, että mä olin kaapannut tämän. Joo, aikaisemmin, mutta niinku en, it, itse asiassa ei, en ole varma, niinku siis, olen mitään niin kuin aikaisempaa rekordia ei ollut tuolla Videospacessa, että tämmönen elokuva olisi ollut olemassa, mutta jotenkin mulla tuli semmoinen outo semmonen déjà vu fiilis että varmaan niinku Matrixissa muutettiin jotain, että, että mä oon a sen ja katsonut, mutta niin kuin en kyllä usko. Joo, mutta tämän filmin mä oon nähnyt joskus niin miljoona vuotta sitten, varmaan niinku just tänä vuonna. 97 kun tää on ollut ajankohtainen tää on kyllä tehty varmaan aikaisemmin 94 mutta joo siis tämähän on Hongkong 97 tässä on Robert Patrick näyttelee tätä pääosaa, ja tämä on toiminta-elokuva, mikä sijoittuu siis Hongkongin vuonna 1997. No, miksi sitten vuonna 1997, mitä siinä oli niin merkittävää niille junnuille, jotka sitä ei muista, niin voin kertoa sen, että niinku sehän oli se vuosi silloin, kun tätä tota brittien siirtomaavalta loppui tuolla Hongkongissa, eli siis tämä kaupunki oli aikaisemmin ollut brittien hallinnassa, mutta vuonna 1997 se sitten siirtyi Kiinan alaisuuteen jälleen kerran, oliko se sadaksi vuodeksi liisattu tai jotain, jotain semmoista, mutta sehän se aiheutti sitten vähän sellaista pelkotiloja ja kaikkea semmoista, koska Kiinahan on kommunistinen valtio ja tuota no niin Hongkong-Brittien alla oli Sangen kapitalistinen yhteiskunta kuitenkin. En tiedä sitten miten paikalliset he kokivat tämän asian, mutta totta noin niin siellähän se nykyään on. Kiinan, Kiinan, alaisuudessa Hongkongi ja tota, ei se ainakaan mitään kauhean mielenkiintoista filmiä enää tehdä. Ja ei, en, en mä tiedä, mä ikinä en mä ole ikinä käynyt en asiassa, enkä varmasti ikinä tule käymään. Käynnä. Ei sillä, että enkä mä tykkäisi asiasta, vaan ei siitä, että niin kuin, vittu, lentomatka Aasiaan niinku, saastuttaa ihan vitusti. Ehkä jos menisi jollain junalla, niin sitten ehkä, mutta niin hei, kamo, niinku, on mulla muutakin tekemistä. Yes. Kosto elää, Jason Miller, ja mikäs tää tämmönen on, kuka on Jason Miller, kuka tää muija on, no anyway, Nordic-videon joku tämmönen Nordisk Film Entertainmentin VHS-julkaisu, ihan hieno kansi, joku ilmeisestikin kosto elokuva. Tätä ei ole fix gallerissa, mutta kai joku on sen sinne ripannut jo tuolta videospacesta. Mä tosiaan heittelen näitä videospacesin. Aina kun mä kaappailen, niin heitän kannet saman jos joku ei tiennyt sitä, niin menkää sieltä videospace.fi katsomaan. Sieltä löytyy kyllä. Armon aika 48 tuntia, Jan Michael Vincent, siinähän on hieno näyttelijä, joka on ollut muun mm. muassa Bronsonin kanssa tuossa uh, Mechanic-elokuvassa, eli Mestari Tappaja, jos ette ole nähnyt, menkää äk äkkiä katsomaan Mestari Tappaja, se on hyvä filmi. David King on taidevarkainen kruunaamaton kuningas. Hän haki takaisin varastettuja taidearteita vakuutusyhtiön lukuun. Mikään keikka ei ollut mahdoton. Sen tietävät myös rikolliset, jotka pakottavat jo vetäytyneen Davidin takaisin bisnekseen, kidnappalmalla hänen tyttärensä. Pelastaakseni lapsensa on Davidin perastettava Van Goghin maalaus, mestariteos, joka on tarkemmin vartioitu kuin Fort Knoxin kulta. Aika on 48 tuntia. Panoksena hänen tyttärensä elämä. Ikäraja 12. Ei, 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 ei. Ei varmasti ole kyllä mikään Oh, kauhean filmi kyllä tuo. Mutta entäs tää? Konnafaja ja Vapaalla. No niin, tässä on hauska kansi. siinä on Patrick's Fates, tosi coolin näköiset aurinkolasit päässä. Uh, Disney-elokuva, Buena Vista, ilmeisesti ei, ei, Disney, vaan siis Hollywood Home Pictures, mutta niin kuin ilmeisesti Buena Vista levittää, mikä siis oli Disney fuck, fak, fuck, äh, lafka. Mikä helvettiin, satana, sanat meni sekaisin tossa. No anyway, en ole nähnyt tämmöstä elokuvaa. Näyttää joltain tämmöiseltä teinikomedialta tää, Onko toi toi Jada Pinkett Smith, mikä on tossa tämä? Muikkeni, en tiedä. Joo. Mutta hei, kertokaa katsoja, että ootteko nähnyt Konnapaja Vapaalla? Varmasti joku, yksi ainakin on nähnyt. Elämä on niin lyhyt vai onko? ne Koleman. Eli mitä miehen pitää tehdä tullakseen tapetuksi? Eli tää joku tyyppi varmaan haluaa tulla tapetuksi tai tämä joku tämän komedia-elokuva. Burt Simpson on loppuun palannut kyttä hänen elämänsä. Se On ainoa on hänen poikansa Doji, joka opinnot Burt haluaa kustantaa, vaikka se oli hänen elämänsä viimeinen teko. No, voitte päätellä siitä, että se haluaa, että se niinku joutuu viran toimituksessa ammutuksi, että poika saa sitten perinnön siitä tai siinä niinku Varmaankin sillä en mä tiedä en mä lukenut, mutta niin kuin, semmoista se on, semmoista se on, kun on näin huonoja kasetteja, niin ei vitti perehtyä. Ui ui ui, Nikita on hyvä leffa, perhana, hän ei pelkää, hän tappaa, hän rakastaa, vähän niinku toi, äh, äh, to, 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 toi Tina, hän ei pelkää, vaan tappaa kostaakseen kotimainen elokuva, joka sekin on loistava filmi. Mutta hei, tää on Luke Besson varmaankin semmonen läpimurtofilmi. Ja muistaakseni, tai ei mitään muistaakseni, vaan siis tää on hyvä filmi, löytyy Blu-ray hyllystä kyllä. Tota, en oo kyllä pitkään aikaan kattonut sitä, mutta niinku, kyllä, tää on ihan ok, ok leffa. Ja hei, tota, tää oli tota, tää VHS, niin tää oli kyllä niin ruotosessa kunnossa, että tota, että, tota että, että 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 se saa nyt, Leikkaa, Eikä. Eikä hän kyseessä tietysti tämä ei haittaa yhtään, koska kyseessä ei todellakaan ole mikään niin arvokas kasetti, joten se ansaitteekin lekaa. Ai ai, tää on hienoa. hienoa, kun pääsee mätkiin noita. Mä joudun puuhastele niin paljon niiden kanssa. Ja niin toi on tosi terapeuttisesti, niin kuin ollaan sanottu, niin tota, mä haluan poistaa päiväjärjestykset, mutta et rikkinäiset kaset. Tai siis ei se rikkinäinen varsinaisesti ollut, mutta tosi kulunut ei se niinku oikein pyörinyt. Joo. Eipä sitten ole muiden, muiden tota noin niin ongelmina nämä kasetit, mutta joo, vii vittu. Sidney Seldon sydänyön muistot, niin tässä on toi Omar Sarif ja Jane Seymour Bondista, ja tää oli tosta Top Secretista, mä muistan parhaiten Omar Sharifin. Tiedän toki, että hän on tehnyt paljon rooleja, mutta niinku en tiedä, en saa muuta yhtäkkiä päähän, mutta tää on joku satanan paska. Joo, tää on joku satanan paska. Memories of Midnight. Mikä se on? Luokka bestseller. Okei, nämä on ollut tosi optimistisia, nämä Euroopan vision että okei, vittu, tää, tästä tulee, vittu, tästä, tulee, bestseller. Tää on ihan varmasti bestseller. En tiedä tästä mitään, en, enkä, enkä oikeastaan haluakaan tietää. Oho. Vii joo, hei, tää on tota, Mä oon nähnyt tämän tota, Katleen Turner-elokuva, jonka mä oon nähnyt Filminetiltä aikanaan, vai Kanal Plus. Ei, kyllä se oli silloin vielä Filminetti. Joo, tää oli mulla nauhallakin varsin keskinkertainen filmi. Ikärajakin on 14, eli siis niin tää rajua toiminta on tässä. Mutta muistaakseni niin ihan hauska, siis sinänsä, että tää on vähän tämmönen... Yleensä, yleensä etsivät on miehiä, mutta tässä oli V.I. Warsowski ja Kathleen Turner on kyllä ää, tässäkin filmissä niin on ihan, ihan, karismaattinen kyllä osaa vetää. Siellä tietyllä, pilkä tota pilkesilmäkulmassa tämän roolin sitten, mitä tämmöinen rooli vaatii. V.I. Warshawski, naispuolinen yksityiset. kovautteinen kovautteinen konkari. Sitten dead stop, isku pimeään. Kuolema pysähtyy vain kerran ja armon aika on kulunut umpeen. Ui, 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 tässä oli taas Imperial Entertainment. Ja te tiedätte taas, että tämä loko tarkoittaa suoraa laatua, suoraan niinku parhaista piireistä. Ja ui, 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 se on heti tommonen alaston nainen on tässä, oi, oi jopa kahdesti tämä niin takakannen tekijä oli ajatellut, että tässä on niin hyvät, bosat kyseessä, että pistetään ne kahdesti tänne, tämä on pakko olla hyvä elokuva, joo, tätä ei, ei vaikka olisi kuinka rikki, niin ei, ei kyllä anneta lekaa toisen kuin digital, no okei, okay, on sekin ihan hyvä filmi, en mä tiedä mistä mä puhun, uh, joo. En ole nähnyt, mutta kylmäverinen sarjamurhaaja pitää pikkukaupunkien asiakkaita kauhun vallassa. Kuka on seuraava uhri? Toimittaja J. Luker hän joutuu epäilyttäen listalle, kun hänen tyttöystävän silvottu ruumis löydetään. Koska Luker ei pysty todistamaan syyttämättömyyttä, hän pakenee poliisia ja aloittaa omat tutkimuksensa. Todella perusjuoni perus kyllä tässä, mutta niin kun, tosiaan kansi, varsinkin takakansi, kovaa hyvä. Ja taas tässä on tämmönen Filmnet-suosikki aj ajalta, kun Filmnet oli kovin, kovin kanava ikinä. Wesley Snipes, Rosie Perez ja Woody Harrelson Harless elokuvassa Mustad don donkkaa tykimmin White Men Can Jump. Tässä on kyllä yksi parhaimmista tota, suomennoksista. Tämä on niinku siinä rajoilla, että onko se vitu huono, mutta niinku toisaalta tämä on oikein, oikeastaan on aika siisti Suomenessa. Mustat donkkaa tykimmin. Paljon paremmalta kuulostaa, kun valkoiset miehet eivät osaa hypätä. Niin kuulostaa kyllä toi, toi nimi. Ää, ihan, ihan, tota, vaikka nyt tietysti kaikki kanavaa seurailleet henkilöt varmaan tietävät, että tota, meikälän ei ole mikään tie, urheilu, urheilun ystävä missään muodossa ja tämä koskee myös koripalloa, mutta ei tämä filmin peru niinku se, semmoinen niinku pääpointti olekaan urheilukoripallo, vaan tää on tämmöinen komedia. Ja siis tästä on kyllä varmaan miljoona vuotta aikaa, kun mä tämänkin olen nähnyt. Tämä, oli just silloin, kun tämä tuli filmnetiltä. Siis tämä on ollut jotain 90-luvun alkua tai jotain, kun mä oon tämän katsonut. mutta siitä on jäänyt ihan, ihan, ihan hyvät mielikuvat, että tämä oli ihan jees. Ja tota, niin onhan se kyllä varmaan Tämä on elokuva, mistä mä aikaisin tää on muista Woody Harrelson. Tai ensimmäinen elokuva, mistä mä muistan Woody Harrelsonin kyllä. Että. Ja tietysti Weasley Snipes oli, oli sitten kova, kova kundissa, oli, tuli Demolition Man. Itse asiassa Demolition Man tuli vasta pari vuotta myöhemmin. Anyway. Sitten joku vaaleanpunainen salma on tässä. Joku prätkä, Pink Lightning, rockia rakkautta, tää on varmaan joku fiftarihomma. homma ei Lähtökohtaisesti ei kiinnosta, autotuunauselokuvat ei lähtökohtaisesti todellakaan kiinnosta. Kalifornia, 62, Tuki, Jill, Andy, Sharon ja Poo ovat parhaita kavereita, biisi nuorta naista, jotka katselevat 9-vuotiaan avoimiin silmiin kohti tulevaisuutta. He ajelevat vaaleanpuoleisena Fordilla, salamalla kuuntelevat musiikkia, flirttailevat sitä oikeaa, just tämmönen, mitä mä en vittu. Voi vittu, tää ei ole. Tää mulla oli tupla kappale. Hieno kansi. Tota, hy, varmaan hyvä action filmi, koska ohjaana. Ui, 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 Josep Merhi perkele. Siinä on kova jätkä. Mutta tämä on joskus aikaisemmin. Ei vittu, tää on toi Benetti näyttelee. Onks tässä ui, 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 vittu. ui, vittu. Ui, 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 Jason Lively. Eli äijä, mikä on tossa. Night of the Creeps, Richard Lynch, ui, ui. John Saxon, oi saakeli. Ja tota noin, niin, no, Eikö tää mukaan toi Vernon vellesi, Jos se on Vernon vellesi, niin miksei sitä lue tossa? Ei vittu. En, en mä näe, en mä näe, en mä näe. En mä lukeeko täällä Vernon Velsiä? En mä näe. No, en mä tiedä, onko Näytti ihan kyllä Vernon Velsi, eli Bennett Commandosta, jos ihmettelet, että mitä mä tässä tohkaisin. Kaikkihan tietävät Bennetin kommandosta, eikö vaan? Mutta joo, hyvä, hyvä filmi ja tupla kappale. Itse asiassa pistää tästä tuplakappale. Se oli muuten ihme kyllä ensimmäinen laatikon tupla kappale, mutta ei suinkaan viimeinen. Jaakobin painajan. no tämähän on hyvä, hyvä kulttifilmi, tässä on Tim Robbins joutuu outojen hallus hallusinaatioiden valtaan Adrian Lyne-elokuvassa, eli Adrianin Lyne on, mä en muista mitä, jotain muutakin se oli ohjannut, mutta just nyt en saa päähän, mutta siellä tapahtuu kaikkea just tämmöistä tämmöstä, tämmöstä niinku creepyä, niin kuin ton, ton oliko se joku Agent Orange, mitä se oli saanut Vietnamissa tai jotain niin kuin, uh, mä en muista. No joo, mutta tämä on hyvä mysteeritrilleri kyllä ja tosiaan pitäisi katsoa varmaan uudestaan. Itse asiassa on hakusessa se suomalainen DVD kyllä, kyllä toto, mitä mä en omista kyllä, mutta on toin varmaan ihan, ihan paremman puutteeseen hyvä. Ja sitten koripalloa, Celtics voittoon, keinolla millä hyvänsä. No okei, okay, tässä on Dan Aykroyd ja sitten hei tämä tota, sanoisin toi Daniel Stern, eli mies yksin kotona elokuvasta. Ja sitten tietysti Damon Wayans-elokuvasta Viimeinen partiopoika, mikä muuten, by the way, on hyvä elokuva. Mutta niin kuin, tätä mä en ole nähnyt, enkä tule varmasti kattoon Tämä, ei tämä nämä kaksi idioottia kaappaa tämä koripalloilija, että niiden joukkue häviää. Mutta niin kuin, joo, tämä on just tätä, tätä mikä... Niin kuin, ihme kyllä, että miksi tämmöinen... No ehkä niin just Dan Aykroydin takia se on tuotu Suomeen, koska eihän Suomessa nyt kukaan tuommoista NBA-koripalloa varmaan kauheasti seuraa. Eihän varmaan. En tiedä. Oi, voi, vittu, ei, eh, Huck, Grant, Tara Fitzgerald, kolme, niin, vittu. Tää on joku tämmönen englantilainen, joka nousi kukkulan, mutta laskeutui vuorelta. Buenavistan julkaisema joku elokuva vuodelta jotain 95 ja mennään eteenpäin. Mä en, keksi tommosista niinku yhtään mitään sanottavaa ja mä en todellakaan aio niitä kattala ikinä, että vittu, vittu, ei varmasti tuu peska Paska, peska Likainen laki. Kun Mollin henkeä uhataan, hän pyytää apua lahjeuskoukuissa pyyristävältä poliisilta omalta isältä. <coughs> Kuulostaa pah tylsälle. Tuota, Too Short Production in Association with the Republic Pictures, Valeria Bertinelli, Shades of Grey ei sentään 50 Shades of Grey. Tässä näyttelee toi George Dunja Basic Instinctista. Kaikki muistavat se, joka saa jääpiikistä hississä. Joo, mutta niinku tää on joku tämmönen tusina, tusina trilleri. Ja julkaisija on Showtime, eli oikeastaan niin kuin ei mitään koti ole kerrottavaa tossa. Villiorkidea Villi 2. Villi aistien seikkailut jatkuvat. Ketä sitä sen näyttelee? Wendy Hughes, Tom Skerritt, Robert Davi, okei, okay, Robert Davi, se on se, on se mikä niin kuin sai minun mielenkiinnon, kyllä, Wild Orchid Cut 2, Blue Movie Blue, okei, okay, outo nimi, Blue on vieton 17-vuotias tyttö, joka on viettänyt koko elämänsä matkustamalla rahattoman muusikko isänsä Hämin kanssa paikasta toisen. Hän on, hän on, heronisti ja Blue tietää isänsä salaisena, mutta hän saa selville, että Blue on myynyt itseään hankkiaksen huumen rahoja. Kuulostaa rajulta. Ja ikäraja on K16 ja eroottinen draama on. No, en mä tiedä. Ehkä se voisi olla. Joku, siitä voisi ehkä olla jotain ilokin. Kolme muskettisoturia. Tän on joskus nähnyt, en muista tästä yhtään mitään, mutta tässä on kovat näyttelijät. Charlie Seen, Kiefer Sutherland, uh, toi Chris O'Donnell, uh, Oliver Platt, Tim Curry ja Rebecca de Tosin Tosi kovat näyttelijät. Ja tää on just semmonen kansityyppi, mikä tuli 90-luvulla tosi, tosi tota niin suosituksi. Eli niinku kaikki filmin pääosan esittäjät vaan niinku, roolivaatteissa, niiden naamat on vaan siinä. Niinku, mitä vittua, niinku, miten tämä niinku, kertoo tästä elokuvasta? Niinku. Okei, tässä kerrotaan, että ketä siinä näyttelee, mutta ehkä siihen aikaan niinku, oli niinku, tosi tärkeää, että okei, hei, mito, näytetään ketä tässä näyttelee, koska tässä näyttelee kaikki parhaat tähdet, joten kaikki haluaa vuokrata sen. Mutta niinku, tässä niinku, ei mitään hienoa näistä tässä kansityydissä oikeesti. Niinku, mulla on tuolla niinku, miljoona parempaa esimerkkiä videohyllystä, niinku, se siis niin täysin unohdettava kansi kyllä, mutta siis se on, tämä on tehty vaan sitä tarkoitusta varten, että sillä myydään niin se yksi vuokrauskerta että okei, tai, tai niin elokuvalippu. Vittu, ei ole mitään. Niin Esimerkiksi tässä on heti paljon hienompi kansi. Niin okei, vaikka tässä on niin näyttelijöiden päät, mutta silti tässä saa vähän konteksti, että missä, missä tota noin niin jutussa tässä niin kuin olla, eli siinä on pyssy, räjähdys ja sitten pilvenpiirtejä taustalla. Toki okei, tämä, on niin kuin sentään semmonen, mikä sijoittuu urbaanin ympäristöön toiminta-elokuva. Ja, tota, mutta niin kuin tämä kansi ei kerro sitä, että tähän sijoittuu tulevaisuuteen. Alieni ja Total Recallin tuottajat ovat tehden uuden futuristisen toimintatrillerin. Huikean jännityselokuvan tapahtumat sijoittuvat ensi vuosituhannelle. kilpa autoilla Alex Furlan joutuu auto-onnettomuuteen, mutta kukaan ei löydä hänen ruumista. Alex on juuri ennen kuolemaa kidnappattu ja siirretty aikojen läpi vuoteen 2009 aikaan, jossa saastet tuhoavat ihmisiä. Muistatteko tämän vuoden 2009, jossa saasteet tuhuisivat ihmisiä jo, ja josta niinku, tur, niinku, tota, noin, puhtaita elimiä haettiin niinku aikakoneella menneisyydestä? <laughs> Joo, vähän, vähän, ehkä turhan, <coughs> turhan tota, niinku, pieni, minä vuonna tämä on tehty, 92, niin vähän niinku turhan pieni ikäero tässä, tai aikaero tässä, eli niinku 17 vuodessa olisi keksitty aikakone, ja sitten niinku keksitty menneisyydestä voidaan hakea, tiedätkö, ää, elimiä tulevaisuuden ihmisen käytettäväksi, koska ne saasteet on tuhannut ne elimet, no, no anyway, ihan ok leffa, muistaakseni, jälleen kerran tosi pitkä aika, kun on kattonut, mutta, mutta muistaakseni ihan hyvä, hyvä kyllä oli, Mick Jackerikin näyttelee siinä pahista kyllä, mutta niinku, Joo, jos vietää alieni tai total Recallin, niin kyllä ne on parempi. Ihan varmasti. Melissan painajainen, te sitter. Jaa, Nel vaikuttaa mukavalta. Hänellä on hyvät suositukset, mutta hän on vaarallinen. No mikäs tää tämmönen Nelli on sitten? Te sitter. Yksi H vaan tohon S jälkeen, niin se muuttuisi kyllä niin heti mielenkiintoisemmaksi tota no niin, titteliksi. Mutta tämä on nyt valitettavasti, tämän nimi on The Sitter, joten niinku, tämä kertoo jostain lapsen vahdista, joka haluaa omia sitten jonkun lapsen. Ja tota noin, niin voitte kuvitella, että kyseessä on tämmöinen hyvin, hyvin tyypillinen 90-luvun trilleri. Draaman sitten vaan. Kauhu trilleri lukee tässä, mutta niin mä veikkaan että kysymyksessä. oi, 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 mikä onnettomuus. Perhana, perkele sitten meillä on Rutger Haueri Imperial Entertainmentin filmissä Kohtalon siivet. Ja tässä on myös Diane Keaton ja sitten Bruce Dern. Näyttää kyllä joltain tämmöiseltä historialliselta e komedia, mikä tää oli, draama-elokuva. Joo, mä en tiedä mitään tästä elokuvasta, mutta niin kuin lähtökohtaisesti semmonen, mikä nyt ei... Rutger-filmografian varmaan niin kuin tunnetuimpia ole, koska niin kuin tämä näyttää tämmöiseltä seikkailuelokuvalta vähän sen niin joo, mutta ilmeisesti perustuu tosi tapahtumaan jostain naislentäjästä ja whatever, pituus 91 minuuttia. Syyllinen eroottinen thriller, Rebecca de Mornay, Don Johnson, no niin, Don Johnson on Don Johnson, mutta tämä on sitten jotain tämmöistä keskitason... Don Johnsonias, eli siis alkuperäinen nimi sin ja tuo luokkana on jännitys. Joo, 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 miltä vuodelta 92? Joo, tämä on just tätä, tätä sarjaa, että niin että voi hyvin luovuttaa tämän eteenpäin kyllä. Ihan tosi. Sitten vielä yksi tästä laatikosta ennen goblin specialia. KUFS, konnaakin kovempi. Christian Slater elokuvasta Robin Hood, varkainen ruhtinas. KUFS on katsonut jälleen kerran filminetiltä ja jälleen kerran tästä on miljoona vuotta aikaa. Eli se vähän kertoo näistä filmeistä, kuinka hyviä nämä on ollut. Että siis semmoisia, mitä ei ole ollut tarpe tarvetta niin kuin palata uudestaan niin kuin näitä uudelleen katsomaan. Mutta muistaakseni Kuffs oli ihan ok, action filmi. Ja jotenkin mulla on semmonen mielikuva, että tässä tuli mainoksia tosi paljon, esimerkiksi MT Music TVllä tai jotain näytettiin jotain pätkiä tai jotain, se on jotenkin jäänyt mieleen niin kuin. siinä oli semmoinen kohtaus, missä joku punkkari, irokeesipäinen äijä niin kuin koputtaa oveesta. Christian Slater ai, avaa oveesta ja sitten sanoo, hi! ja ampuu konepistoolilla läpi siitä, ja sitten Christopher Lambert piti sanoa, ei vaan piti sanoa, Christian Slater hyppää sitä suojaa, joku, tä, joku tämmöinen pätkä on jäänyt mieleen sitten mutta niinku muuta mä en oikeastaan tästä leffasta muista, mutta niinku joo hieno juttu, se on Imperial Entertainment ja tää taisi olla semmonen imperiaali, mikä ei vielä hyllystä löytynytkään, joten niinku hyllyssä pysyy ihan vaan tämän labelin takia. Ja ehkä mä voisin jopa ehkä jopa katsoa tämän uudestaan, koska mielikuvat siitä olivat varsin positiiviset, joten miksipä ei? Miksipä ei? Yes. Noniin! Ui, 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 Goblin Special, oi, oi, tervetuloa tähän Goblin osuuteen. Joo, hei, Tota, monisia moni nyt varmaan miettii, tai no en mä tiedä moni, mutta niin kuin varmaan joku miettii, että okei, mitä vittu on Goblin ja mikä vittu, miksi sulla on Deep Red? Eli siis köh, hieman tavallisuudesta poiketen puhutaankin tämä Goblin, puhutaankin tässä nyt siis niin kuin musiikin tekijästä. Eli Goblin on tämmöinen italialainen, sanoisiko, että progressiivinen yhtye 70-luvulla 70 perustettu pumppu, joka on tehnyt paljon... Pääasiassa sekä italialaisiin elokuviin musiikkia, tai no paljon ja paljon, mutta siis sanotaan, että siinä yhteessä on ollut semmosia tekijöitä, jotka ovat paljon tehneet musiikkia italaisiin elokuviin, ja tässä on yksi niistä, ja oikeastaan niin kuin tästä se kaikki alkoi, eli siis Dario Argenton tota, ää, elokuva, voisi ehkä sanoa jopa niin kuin sanotaan tämmönen läpimurto, niin siis en, en suinkaan tarkoita, olihan se tuli Bird with a Crystal Plumage, ja sitten toi Cat of oh, Night Tales, ja sitten se... Ää, perhosfilmi, eikö siis toi Four Flies on Grey Velvet. Mutta tää oli ensimmäinen tota, Goblinin ja tota, Dario Argenton yhteistyö, ja periaatteessa niin kun, mun mielestä Goblin ja Argento menee vähän käsi kädessä, että niin kun, mun mielestä ilman toista ei olisi toista, koska niin, kun, tai niin, niin mun mielestä, ainakin mun mielestä nämä niin, kun, yhti, niin, niin kiinteästi toisiinsa. Joo, eli tosiaan niin niiden musiikki on vähän tämmöstä ö, Bro, niin niinku mä sanoin progressiivista musiikkia, mutta siinä on niinku myöhemmässä vaiheessa varsinkin tuli sitten paljon tämmöistä syntikkävaikutteista tuota noin niin joo. Ää, ja tää on niinku tosiaan Deep Red on on argento -filmia. mä Katoin sen hiljattain mulla on tässä tota mulla on tässä Blu-raynä on tämä Argento-boksi ja katsolin Deep Rediä ja täytyy jälleen kerran todeta että niinku Mä en vaan vittu jaksa argento -filmiä. Varsinkin näitä alkupään näitä giallotuotoksia. Niin siis, mun mielestä Deep Red on vähän niin kuin remake tosta Bird with the Crystal Plumageista ainakin. Voi olla, että myös Cat on mutta siis tämmönen ulkomaalainen henkilö, joka on Roomassa ja selvittää murhaa, jonka silmien näkijänä hän oli sitten jo. Mutta niin kun, tämä ei vaan lähtökohtaisesti että mua ei kiinnosta kauheasti tämmönen asetelma. Ja joo, kyllä, mä myönnän, että siis Darkentolla on hienoja visuaalisia öö, triksejä siinä hihassa ja

oli tää tota, Suspiria ja mun tietääkseni Suspiria on kyllä tai mun tietääkseni vaan mä luulen että Suspiria on kyllä varmaan niin kun, ehkä Goblinin tunnetoin tota, musiikki ja myös niin Dario Argentin ehkäpä tunnetuin elokuva ainakin klassisin mun mielestä ja siitähän oli viime syksynä pyöri Suomenkin teatterilla pyöri hieno 4K-restauraatio. Ja niinku todellakin mä kattelin senkin ja en ollut siitäkään vakuuttunut, niinku siis yleinen vitun pölhöys ja tylsyys va vaivaa näitä elokuvia. Ja varsinkin Deep Red, ja tää kestää, ainakin tämä International Cut, niin, mikä siinä tässä Blu-raylla oli, niin kestää melkein, tai siis kestää kaksi tuntia, vai vähän vajaa. Ja siinä on tosi paljon, todella todella paljon tyhjäkäyntiä kyllä. Että niinku visuaalisesta ilmeestä ja siis murhakohtauksissa on paljon yritystä kyllä niin tehdä niin parasta mahdollista jälkeä, niin siitä huolimatta niin siis kyllä se mulla ainakin aika kävi pitkäksi kyllä. Mä tiedän, siellä on paljon kotikatsomoissa, on varmasti ruudun siellä puolella on varmasti pari, paljon niin ihmisiä, jotka ovat eri mieltä ja hei, mä ymmärrän täysin, jos joku tykkää niistä ja jos joku pitää niitä klassikoina, niin mä ymmärrän tosi hyvin, että miksi? Ja mä ymmärrän sen, että miksi ne on aikanaan ollut kovia juttuja, kyllä, mutta niin kuin täytyy sanoa, että siis mulla vaan ei ole se, mutta esimerkiksi mun mielestä Lucio Fulci italialainen saman ajan ohjaaja. Sille, sen leffat on ihan vitusti parempia. Siis ihan vitusti, hands down, kumpi on niinku parempi elokuvan tekijä, Lucio Fulci vai Argento. Niinku siis, mä oon ehdottomasti niinku Fulci mies ja joskus mä teen joku Fulsi spesiaal. Mutta joo, jatketaan spesiaalia. Eli Suspiria, Deep Redi, ja siis Fenomenassa on kans sitten tota, on, on tota noin niin, Goblinin musaa sitten, joo. Ja fenomena on mulla vielä tästä boksista katsomatta. <coughs> Ehkä se pitää kohta katsoa. Ja by the way, 25. päivä toukokuuta, niin fenomena tulee ainakin Tampereelle tuonne Niagaran kankaille. Että menkääpä katsoa, jos fenomena on näkemättä kautta, jos siitä on liian paljon aikaa, että olette viimeksi nähneet, nähneet sen elokuvan. Ja äh, tässä oli tosiaan suomalainen versio, VHS-versio Deep Redistä, mikä on varmaan viisi minuuttia leikattu. En huomannut katsoa, kun, nyt kun tämä oli tuoreessa muistissa tämä Deep Redi, että kuinka tökeröstä ne on leikattu, mutta mä en veikkaa, että tosi tökeröstä. Mutta sitten, ui ui, mun on pitänyt pitkään jo puhua tästä, niin kuin, ui ui murhan melodia. Ai ai, eli siis sama elokuva kuin Deep Red, ui ui ui, ui mutta niin kuin, ihan vitusti hienompana äh, ja harvinaisempana Tamline KYn niin kuin, julkaisuna, siis niin kuin, tässä on niin kuin, aivan mahtava tämä kansi, tämä on niin kuin, todella hieno, ja murhan melodia nimi vielä siihen päälle, niin kuin, siis todella, todella upeaa ja harvinaista kamaa. Miten reagoit, kun kyseessä on murha? No en minä tiedä, mä soitan poliisille, mä en todellakaan itse jää Roomaan selvittelemään tätä asiaa, tätä murha-asiaa, mutta joo, tää on tosiaan Tamline KYn julkaisema, ja tässä on mun mielestä ihan samat leikkaukset, että ne, jotka niin kuin toivoi näkevänsä täyspitkän versio, niin tulevat pahasti pettymään, koska tää on tökärästi leikattu myös tämä timelinein kasetti, mutta tota noin silti, silti, niin kun, siis niin kun tätä ei varmasti monella ole, ja mä en ole ikinä nähnyt tätä myynnissä, mä ostin sen jotain, ostin keräilijältä, ja tota noin, niin Siinä oli vähän, vähän neuvottelimista sitten, että, niinku, että sain sen sitten ylipuhuttua hänen hyllystään sitten. En yhtään muista, mitä se maksoi, mutta ei se ollut, kyllä. Mutta niinku, siis tosiaan niin en ole ikinä nähnyt myynnissä, ja varmaan jos se tulisi tuonne Facebookiin tai Huutonettiin, niin kyllä mä sitten yli ylisatku varmaan menisi menis kyllä tämä kasetti. Luulisin näin. Jes, ellei enemmänkin sitten, joo. No tota, niin, sitten, juu, jatketaan Goblini hommilla niin Patrick... Tässähän on tämmönen australialainen leffa, tosiaan niin tämmöisestä telepaatikko-pojasta nimeltä Patrick. Mutta niin kun, se tästä tekee ehkä vähän kyseenalaisen Goblin-elokuvan, on se, se että tota, tämä on ilmeisesti vain italialaisessa versiossa on Goblinin musat. Ja mä en yhtään tiedä, onko tässä suomalaisessa kasetissa Goblinin musa, tai onko tässä suomalaisessa DVDssä tota Goblinin musa, mikä oli tossa, tossa, tossa Tossa noin, niin en tiedä mikä versio näissä on kyseessä sitten mukana. Hei, kato, jaa, tässä lukee mukana CD Goblin vaihtoehtoinen soundtrack. No vittu fucking ei, mä en edes tiennyt, mä en muistanut tota juttu. Ui, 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 vittu mä menen heti kuuntelua, ei suutu, no. Nyt kyllä lykästi. Jaa, life can be kind cool sometimes, kun löytää tämmösiä omasta hyllystään tämmösiä juttuja, mitä ei välttämättä aikaisemmin näin. Kyllä, siinä on näköjään audio CD on siinä sitten. Mä, mä otan tämän mukaan. Kuuntele. Mulla nimittäin ei ole CD-soitinta himassa ollenkaan, kyllä. En mä semmoista tarvitse. Mutta töissä mulla on tota tietokoneella, mulla on CD-asema kyllä sen koneessa, että mä pääsen kuuntelemaan sitä. Juu, vielä hei tosta Deep Redistä. melkein unohtu sanoa, että mulla on ollut tää DVDkin vielä, siis Blu-rayn kahden VHSn ja, ja tota noin niin... Kahden VHS ja Blu-ray lisäksi mulla löytyy vielä Futurafilmin DVD. Voisi kyllä kuvitella tätä joku mun suosikkifilmin, mulla löytyy neljä eri versiota, mm. mutta niin äsken mä haukuin sitä ihan paskaksi. Mutta niin Se mikä tästä tekee hyvän, julkaisun tästä verrattuna esimerkiksi Blu-rayhin, että tässä on toi lyhyempi versio mukana. Directors Cut ja Export Cut uudelleen restauroitu, eli siis se kumpi näistä nyt on tämä Disk restauroitu Directors Cut ja Disk 2 harvinaisena Export-versiona. Okei, eli siis niin kuin mä sanoin, tämä kansainvälinen versio on lyhyempi versio, että siitä on ilmeisesti lyhennetty, niin kuin, ihan vaan tiivistetty tosiaan, niin kuin, tiivistetty paljon tätä. niinku, Joo, eli siis tämä alkuperäinen versio on 2 tuntia 3 minuuttia, tämä Director's Code, ja sitten toi on periaatte 23 minuuttia lyhyempi tämä Export Code. Ui vittu, ehkä mun pitäisi katsoa se, koska niin kuin, mä, siis niin kuin, Deep Redin suuri ongelma on toi se tyhjä käynti, että niin kuin, jos se ongelma on fiksattu tällä DVD:llä, mitä mä en oo varmaan ikinä katsonut tuota lyhyempää versiota, niin mä annan Deep Redille vielä, vielä yhden mahdollisuuden kyllä. Mutta soundtrack on hieno ja, ja tota noin, niin, Mä ymmärrän sen historiallisen merkittävyyden, mutta jos pitää sanoa mainita Goblinin paras soundtrack, niin minun mielestäni se on tietysti Ui ui ui, Contamination, Kuoleman koura, oi oi oi, tokka avoi, mitä helvettiä se tarkoittaakaan, mutta niinku tässä on Phoenix-videon Suomessa kielletty Kuoleman koura, äh, alkuperäinen originaali ja leikkaamaton italianainen splatter-filmi, tämä on niin mä oon nähnyt tämän niin kuin, tosi, tosi pienenä, mä muistan, mä oon muuten aikaisemmin puhunut tästä supersäkis, mä pidän tän nyt lyhyempänä, käykää katsoa mun videoista, missä mä nyt puhun siitä, ehkä mä löydän sen tähän, pistän linkkiin ja sen videon, mutta niinku joo, tää on niin mulle tosi, tosi rakas filmi ja tota, Tosiaan niin tässä oli jännittävä, se mikä erottaa niin näistä muista niin oli tämä, tässä on selvästi tämmönen science fiction horror monsteri kauhu, teema, joka tietysti minun vetoo paljon enemmän kuin tämmöinen murhaaja Veitsen kanssa. Eli Marsista tuodaan näitä tämmöisiä avaruusmunia sitten, niitä kasva, kasvatetaan tällä kah, kahviplantaa kahviplantaasilla ja niitä muni tämmöinen alieni. Ja jotenkin kun ne munat räjähtelee, niin sitten niin ihmisten vatsat räjähtää, kun ne saa päälle sitä happoa. Niin siis tää on niin tör, alien klooni kuin voi vaan olla. Ja Luigi Kotsi ohjaaja on, on kyllä niin kuin, tehnyt hyvää hömelöä työtä jälleen kerran. Luigi Kotsi tunnetaan muun muassa Herkules-elokuvista, ja sehän on hieno mies. Mä tapasin sen silloin, kun olin Roomassa käymässä Dario Argenton, Deep Red, Profondo Rosso, kauhukaupassa. Jees, mutta niinku joo, tosiaan Contamination on mun suosikki ja todellakin tänään tullikamarin pakkahuoneella on Goblinit livenä ja odotan varmaan hyvä keikka. Mä oon aikaisemminkin nähnyt, se oli se down of the Dead, ja sit siis, hei, niin kuin mä esittelen nyt semmosia elokuvia, mitä mulla on ja mikä on julkaistu Suomessa. Ee, esimerkiksi ne on tehnyt esimerkiksi Dawn of the Deadin klassikko soundtrackia ja kaikkea muutakin hyvää. Ja sitten varsinkin Claudio Simonetti on tehnyt soolourallaan solo, solo -urallaan, niin kuin tosi paljon niin kuin, muihinkin elokuviin. Esimerkiksi Cut and Run ja Demons ja ehkä, ellei muistanut väärin, mutta niin kuin, joo, kuitenkin. Että, että nyt mä esitin niin todella pienen, pienen niin kuin, läpileikkauksen näistä. Ideana just oli nämä Suomessa julkaistu. tässä ne about on, tiedätkö, niin kuin ainakin VHS oli tässä. Ainakaan, siis niin kuin, pistäkää ihmeessä kommenttikenttään, jos te keksitte toinen, toisen VHS, Goblin soundtrackilla varustetun leffa, mitä on Suomessa julkaistu. Mutta joo, semmoset oli, semmoset siinä, niin tosiaan, sitä mä olin vielä selittää, että mä näin sen aikaisemmin sen Dawn of the Dead live keikä, eli se oli live säästettynä, esitettiin yleisön edessä Dawn of the Dead elokuva, George A. Romero on Dawn of the Dead, ja siellä Goblini soitti sitten sitä soundtrackia, mutta se oli kyllä vähän pettymys, itse asiassa ei vähäkään, vaan niin aika kämänen keikka siinä mielessä, että niin kuin Dawn of the Days, on tosi vähän erilaisia biisejä. Ja ne soitti sitä samaa, samaa jumputusta koko ajan, tai ei koko aikaa, siis suurin osahan ne oli ihan hiljaa, että siinä katsottiin leffa. Mutta niin kun, toivottavasti huomenna nähdään, tai siis huomenna kun tänään nähdään sitten Tamperella on vähän laajempi läpileikkaus sitten tästä hienosta musiikista, mistä kyseinen pumppu on meidän loihtunut vuosien varrella. Aivan varmasti nähdään. Yes. Hei, semmonen, semmonen jakso nyt oli tällä kertaa. Kiitoksia katsojille, että, että pääsitte tänne asti. Ja muistakaa tosiaan jälleen kerran tykätä ja, ja tuota noin, niin, seurata kanavaa ja käydä siellä videospace.fi, koska sieltä nämä kaikki manna löytyy ja voitte luoda omia listoja kaikkeen. Se on hieno. hienoa hieno Ja hei muuten mä lisäsin videospace.fi sivulle niin tota sinne julkaisut osastoon, jokaiseen julkaisuun, saatte linkin Amazon, Amazoniin ja Ebayhin, että jos haluatte tehdä ostoksia, niin tehkää se, jos haluatte tehdä sieltä päin ostoksia, niin tehkää se sitä kautta, koska se, se tota, tosiaan tukee tota ylläpitoa, koska serveritila ja nämä kaikki maksaa rahaa, niin olisi mukavaa, jos tota noin, sitä saisi vähän, niin kuin, tiedätkö, tiedätkö, niin sieltä sitäkin kautta vähän pienetty sitä omaa panosta, mitä joutuu pistämään. Yes! Mutta siinä se, siinä se, vittu, Contamination on paras ja Deep Red on ihan perseistä, mutta Murhan Melodia on saatana hieno kasetti ja Argentu Boxista mulla on vielä suurin osa kattamatta, joten tämmösiä kuulumisia tällä kertaa mä alan nyt siivoon tätä tästä lattialta, joo, kyllä siihen taas tuli, tuli semmoista, semmoista mestaripotaskaa kyllä, että huh, huh, mutta onneksi, nyt mä lupaan, että ensi ens, e e e e e laatikko on edes vähän parempi, mä vähän vilkuisin, se Vähän parempaa edes. Mutta goblini soimaa sitten ja sitten menoks vaan.